Morjesta vaan täältä Videospacein toimituksesta. Apassi on tullut vieraaksi ja tänään meillä pitkään on ollut tää työn alla tää jakso, että otetaan seuraava lahjoitusleffojen läpikäynti. Eli siellä on niitä monet ihanat katsojat sinne on tänne Videospacein toimitukseen lähettänyt vähän filmejä, mitä ollaan unboxattu ja niitähän aina ollaan otettu sillä lailla, että katsotaan näistä. Ja nyt tässä on toistaiseksi, ainakin mulla on tässä tää kasa, mistä mä en muista, että ainakaan olisin kauheasti puhunut ja sulla on Apassi kasa siinä, että nyt aletaan käymään, mulla on pikkusen enemmän, muutama enemmän, niin aletaan näitä käymään sitten läpi tässä sitten yksitellen, mutta tää ei ole mikään semmoinen kauhean syvälle luotava arvostelu. Että muutaman sanan elokuvasta mainitsee, koska nämä on kuitenkin osa sellaisia, mistä on puhuttu vitun paljon, mutta kuitenkin. Mutta mä voin aloittaa, mulla on tässä enemmän. Mulla on ensimmäisen tässä tämmönen kuin Sweeney Todd, Fleet Streetin paholaispartu, eli Tim Burtonin elokuva ja Johnny Deppi pääosissa. Ja kyllä todellakin tää on musikaali. Mä olin vähän sellainen ällikällä lyöty, kun tää alkoi. Mä en muista, että tää on musikaali. Niin, ja tiesitkö, että se perustuu johonkin oopperaan? Joo, kyllä. Että, siis, onko tää joku tämmönen, tiedätkö että Broadway-musikaali? Tämmösiä, just tämmösiä, vähän niinku Cats. Joo, mutta luonnollisesti minä en tämmöistä paskaa ole nähnyt livenä enkä mitään. Mutta niin, siis tämähän kertoo parturista, joka tappaa porukkaa ja sitten se vaimo tekee niistä lihapiirakoita. Kyllä, joo, ja sijoittuu 1800-luvun lopun Englantiin kyllä sitten. Että oliko tämä jonkin sortin oikea tarina sitten, että en mä tiedä. No, puhkesitko sinä laulamaan? En mä siis tämä suuri ongelma tässä leffassa oli, että tässä oli aivan vitusti liikaa lauluja, ihan vitusti. mutta mun täytyy sanoa, että tämä oli visuaalisesti ihan hieno. Tämä oli hyvin tehty tämä Lontoo, hyvin tämmöinen Burton-maiseen tyyliin tehty. Ja mikä yllättyi minua tosi paljon, siis tämä on tosi verinen elokuva. Siis heti alussa, kun se vetää sieltä kurkun auki. Joo, siis tässä oli, ja siis hienosti tehtyjä kurkun katkomis gore-kohtauksia. Mä en nyt tiedä, tämä 18 ikäraja on ehkä vähän liioiteltua kyllä. Tämä on kuitenkin aika fantasiamainen elokuva kyllä, että näin. Ja näin, mutta siis liikaa lauluja ja liikaa tämmöistä. Siis, okei, mä en ole musikaalien ystävä. Joo, mutta nyt sä pääsit siihen just, mitä mä vihaan musikaaleista, liikaa lauluja. Ja siis ei niillä olisi kauhean hyviä biisejä. Niin että kun mun piti just seuraavaksi sulta kysyä, että sano yksikin biisi. En mä muista. Mutta joo, tää oli sinällään tässä kuitenkin tapettiin aika paljon. Nämä oli brutaaleja kohtaisia. Bonham Carter on mun mielestä. Siinä on jotain. Siinä on jotain. Mä tykkään kanssa. Se on karismaattinen, vähän niin kuin erikoinen. Mä voin hyvin kuvitella, että se sopii hyvin Tim Burtonin vaimoksi kyllä. Niin, ja Fight Club. Fight Club tosiaankin joo, että siinä on sellaista erikoista karismaa sanotaan näin. Kyllä. Mutta mä annan 3 tähteä. Siinä ei en mä nyt paskempiakin nähnyt, mutta ainakin sä muistat sen. Niin, siis ei mun tarvitse uudestaan katsoa, mutta siis kyllä se on sellainen, mikä muistaa sitten. Joo. Alright. Okei. Okay. Ja sitten Crow, Never Say Die. Mä ajattelin, että tää voisi olla joku semmonen erikoisjakso tai joku semmonen, missä olisi ollut vaikka 2 osaa ja kerätty 9 elokuvaksi. Tää on TV-sarja. Sarjasta kysymys on Mark Dacascos tosiaan pääosassa. No, mä sitä katoin ja mä mietin, että onpas lyhyt tarina. Että mitenköhän tää nyt jatkuu ja yhtäkkiä tulee seuraava jakso perään. Ja ihan täysin eri tarina. Niin mä jätin kesken, vasta ei. Siis ensinnäkin se eka tarina oli ihan vitun paskaa. Ja sitten toka tarina oli jo niin, että okei, mä en enää, että mulla jää tää sarja katsomatta uudestaan. Mun piti monesti miettiä, mä oon tämän kertaalleen nähnyt tämän. Niin mä tulin siihen johtopäätökseen, että mä en enää tule katsomaan sitä sarjaa. Tää oli niin pliisu, niin paska. 1000 taalan kysymys on, miten se vertautuu tähän uuteen. Ei yhtään, ei vittu. Ja siis tähän uuteen leffaan. Niin. No näissä oli jo ainakin lyhyet jaksot, 45 minuuttia kestävät jaksot, niin kyllähän mä nyt mieluummin tätä katoin. Ymmärrän, niin. Mutta siis täytyy ihan oikeasti sanoa ei hyvä. Siis miten vitussa tää franchise on tuhottu täysin sirpaleiksi. Vois kuvitella, että se on kuitenkin Mark Dacascos, että se ainakin näyttää jotain hyviä karateliikkeitä siinä. Mutta ei se näytä. Ja sitten se on
kun tässä ei selitetä mitään taustaa. Tää on yhtäkkiä kyttien kanssa etsivä ja tälleen, kun sä niin kuin alat katsoa sitä, että tää ei ole eka jakso, tämän sarjan eka jakso, vaan tää on joku keskeltä joku random jakso. Ja sitten sitä seuraava jakso oli kans silleen, että siinä oli välissä joku 5 jaksoa ja sitten seuraava jakso. Näin ei edes niin kuin me järjestää. Millähän logiikalla on En paljon? minä vittu tiedä. Mä niin kuin, mitenköhän nämä on ajatellut, niin kuin, että nämä on julkaissut? En tiedä. Paljon anna tähti. 1. Ja kysymys varmaan kuuluu, että pidänkö mä tämän, niin en. Joo. Eli 1 tähti ja kyllä tämä menee jakoon, jos joku tämän haluaa, niin se sama juttu oli toi parturi kampaaja Flea Streetiltä. Joo. Hei, sit mulla oli seuraavaksi tää Kidutettu. Tää oli K-18 ikärajan tämmönen elokuva From the Producers of Saw. Ja tässä oli mun mielestä ehdottomasti loistava asia se, että tää kesti joku 70 minuuttia. Tää oli ihan vitun lyhyt leffa. Tässä oli semmonen pariskunta, siis niiden lapsi tapetaan, semmonen joku pedofiili tappaa. Ja siitä löytyy niinku hirveästi kaikkea jotain raatoja sen pihasta, että se on muitakin lapsia tappanut. Ja sitten se pidätetään se ja sitten se pakenee sieltä vankien kuljetus. Tai siis, eikö se oli niin, että se sai tuomioksi jonkun, tiedätkö, pääsi jokin mielisairaalaan, tiedätkö, mielentilatutkimukseen. Ja sitten tämä pariskunta sitten päättää kaapata sen vankien kuljetusauto. Ja sitten ottaa sen sinne jokin syrjäiselle talolle ja alkaa kiduttaa sitä, niin kuin sitä äijää. Onko sä nähnyt tätä? Joo. Joo, siis tää oli lyhyt ja tää oli ytimekäs. Tässä oli aika brutaalia kidutusta kyllä. Siis tää on niinku ihan selvästi tämmönen, miksi nyt sanotaan tätä 2000-luvun villitystä, tätä kidutuspornoa niin sanotaan. Tässä oli ihan hyvä lopputwisti, en tiedä spoilers, mutta siis käykin ilmi, että ne kaappas vääränä. Se oikeasti ei tiedä, mistä ne puhuu. Se niinku yrittää taistella hengestään, niinku keksiä juttuja, että se kiduttaa vähän. Sikäli niinku aika brutaalia, siis se synkkä niinku twisti siinä. Ja näin, ihan hauska välipala, mutta en mä tätä pidä ja eikä tätä tarvi uudestaan katsoa, mutta kyllä mä ehkä jossain määrin voisin tämän alan ihmisille suositella tätä. Mä annan tälle 3 tähteä, että mutta en mä ole sitä uudestaan katsoa. Se on kuitenkin ihan tyylikäs kansi. Mun mielestä tuossa ei ole mitenkään. Joo. Sitä yllättävän tyylikäs kansi. Joo, kyllä. Mä en itse asiassa muista, oliko se joku tommonen kaasunaamari. Vittu ne kyllä ratsastanut tuolla soovilla. Ihan vitusti. Joo. Alright. Yes. Otappa seuraava sieltä. Lannistumaton Luke. Sähän tätä mulle sitten suositeltiin. Kyllä, se oli hyvä. Eli siis, voisiko sanoa, että tämä on niin kuin yksilön syli käänpesä, mutta vankilaversio. Mutta tässähän ei ole vankilaa sekuntiakaan, kun nämähän on vaan niin kuin pakkotyöleirillä. Työleiri, siis lähinnä, tiedätkö sä, tienvarsia. Niin kuin tienvarsia putsaa isoilta nurmikoilta ja paskasta, mutta ainoa mikä siinä on, että nämä on tosiaan niin kuin sillä, mä ei tee varjossa missään, että näin kun aurinko pahtaa menee ja sä tunnet sen vittu, ne yli 40 astetta lämmintä. Se sijoittuu jokin etelävaltioon, että siellä on oikein kunnon punaniska vartijoille. Joo, ja sitten tänne tulee se Luke tosiaan, Paul Newmanin esittämä sinne, onko se nyt vartin jälkeen, kun se sinne pamahtaa ja sitten se luo tälle porukalle vähän semmoista eräänlaista kapinahenkeä, että hei, kokeillaan kaikki vuorotellen tyyliin karata sieltä, kuka karkaa pisimmälle. Ja sitten niin kun alkaa mennä ja lopussa sitten tosiaan Luke on enää yksikseen jäljellä, joka sieltä karkailee ja niin kuin tyyliin joka vitu, heti kun se paranee, se karkaa. Varastaa autoa sieltä sun muuta ja sitten se pysyy karussa joku se 2-3 päivää ja sitten se taas kärähtää ja uudestaan takaisin. Mutta se, että niinku, nehän ei piekse sitä siellä, kun se tulee takaisin. Ne pistää saman tien sen takaisin pakkohommiin. Että niitä vartijoille ei ole väkisin lyöty mitään semmoista sadistin leimaa, vaan niinku, ne olosuhteet ja se koko maailma, missä se elää, on aika sadistinen. Ja ne itse sää on mun mielestä yksi päähahmoista, että vittu se lapaahtaa ja sä tunnet sen paatteen siellä. Niinku. George Kennedy. Ihan vitu hyvä. Ei uskoisi kyllä tosiaan, että mies ja alastomat aseet äijä. No more this bullshit I can see. That's it. No more. No, I'm not a cop anymore. Vammasta vedetty turhaan kidutettu. Mitä sä oot vammaiselle tehnyt? Heittänyt haakannut jollain keilapalloilla. Täällä oli mies ja on kaksi. Mutta tässä on ihan erilainen hahmo kyllä. Että se on uhkaava, mutta kuitenkin hyvä äijä. Niin. Joo, ja siis vittu se on hyvä näyttelijä. Siis
kunapäivänä, niin kuin, tiedätkö, niin kuin vanhan liiton komediaäijät, niin mutta tää on kanssa tehnyt vaikka ja mitä. Eikö tää ole tehnyt sen yhden lentokonekaappauselokuvankin tossa? Mä en muista mikä se oli. Tää katastrofielokuva, että lentokone menee paskaksi. Se oli siinä, se oli siinä Airport. Joo. Mä en muista oliko siinä useammassakin, mutta niin kuin ainakin yhdessä niistä oli tuo. Mut kuitenkin niin erittäin hyvä elokuva, että Hyvä. tästä kun mä saisin paremman version, niin ihan ehdottomasti otan itselläni. Eli mä annan tälle 4 tähteä, ihan helpot sellaiset. Mä taisin kanssa antaa 4 tähteä. Ihan vitun hyvä leffa kyllä. Mä niinku ihan tää ja Yksi löysi yli käänpesä, niin tosi sukulaissielu-elokuvia. Että, Ihan täsmälleen samaa mieltä kyllä. eli vahvat 4. Kyllä. Heti kun sitä parempi versio vaan ilmenee, niin hyllyyn kuule tulee. Hyllyyn kolahtaa. Kyllä sitä varmaan taitaa olla suomalainen Blu-raykin kyllä tosta. Okay. Joo. Sitten mulla oli sitten vähän erilainen elokuva seuraavaksi, eli Onko tää se Italia? Terror Express. Tämän leffan olin nähnyt aikaisemminkin. Tää taisi tulla Henkmeisterilta. Tää oli semmonen, mikä mulla joskus pitänyt ostaakin. Code Redin Blu-ray. Ja siis hyvin simppeli juoni, että siinä on semmonen yöjuna, mikä on menossa, mä en muista mistä mihin, mutta semmonen koko yön reissu. Ja se pari raiskaria. Joo, sinne tulee semmoinen raiskarijengi sinne vaunuun. Ja sitten ne alkaa niitä tiettyä vaunua niin kuin terrorisoimaan. Että tässä nähdään paljon niin kuin tämmöistä niin kuin epäsiveellistä käyttäytymistä ja typerät diskomusiikit tällä. Ja tämähän oli Suomessa ja Englannissa kielletty silloin aikanaan kyllä. Ja en mä kyllä nyt oikein näe, että no ehkä just tämä asetelma siis siinä, sellainen nihkeä, nihilistinen asetelma on tässä varmaan ollut se syy, että ei tämä kamalan graafinen filmi ja ihan näin vakavasti ajatellut ihan helvetin paska, mutta siis tässä saa nauraa kyllä monta kertaa. Että niin kuin, oliko sulla VHS? On joo. Joo, mä muistan, me katsottiin Pelon pikajuna. Joo. Ja siis mä aina sekoitan vittu tähän Jamie Lee Curtisin junaelokuvaan. Joo, sehän Terror Express kanssa, että sen nimi. Niin, ja sitten on myös se, niin kuin vielä erikseen on se toinen italialainen leffa, se Night Train Murders. Okei. Mulla menee aina nämä 2 sekaisin, mutta niin kuin, joo. Ihan hauska kalkkuna elokuva ja halvalla tehty. Näkee, että ne on ehkä 2 junavaunua niin kuin, tiedätkö, lavastettu. Se tapahtuu kaikki siinä. Niin kuin, ja sit mua niin kuin, ihmetyttää se, että niin kuin, siis kaikki äijät on tuossa ihan vitun kiimasia. Niin kuin, se yksikin äijä sitä vedetään turpiin ja se on niin kuin, ihan ulkopuolella jengistä. Sitten ne yhdet tulee, että sä varmaan haluat päästä paneen tota ämmän. Joo, kyllä mä... Vittu se oli niinku Last House on the Leftit sun muuta niinku vähän samalla dialogia saatana. Tai House of the Edge of the Park. Just näin, tää on just niinku Last House on the Left, mutta niinku junassa. Joo. Kyllä tää pysyy hyllyssä, tää oli hauska leffa ja tuu varmasti joskus toistakin katsoa. Kyllä mä jo mietin, että jos ei olisi pysynyt, niin kyllä se olisi tullut. Haluatko sä katsoa? No en mä nyt, kyllä mä sen jossain kohtaa tunkan, että mulla on tosi paljon itselläni katsottavaa. Joo, se ymmärrän. Mutta joo, mä annan, kyllä se 3 tähden filmi on sekin ja siis semmonen Keeper. Xander Lee. Kake. Joo, ja tää on Atlantikin julkaisu. Ootas 91, koska se tuli Basic Instinct? Eikö se tullut 91? Joo, no nää on tullut sitten samana vuonna. Niin. Ja miksi mä otin ne samaan aikoihin puheeksi oli se, että tää on eroottinen elokuva kanssa. Että tässä on niinku tää paljaspinta nussimiskohtaukset ja tommonen aika kovakin soft porni. Soft niinku porn niinku osasto oikeasti. Tässä oli aika koviakin kohtauksia. Juonihan on siis, me ollaan New Orleansissa ja sitten Jutke Reinhold tapaa vanhan kaverinsa. Mä muistan mikä sen nimi oli. Mutta Nicolas Cage siis esittää. Vilsiikö Jutke Reinhold? No siis se on se muija, joka sitten esittelee ja sen nimi on Xander Lee, sen muijan nimi. Ja sitten esittelee sen Nicolas Cagelle ja totta kai ne sitten toisinsa intohimoisesti rakastuvat ja alkaa sitten selän takana paneksimiset sun muuta. Kuka se muija oli? Ketä se mä en muista, se oli täysin mentoon vieras. Että se Erika Andersson. Joo. Vähän niin kuin Erika Eleniäkin ja Pamela Anderssonin risteytys. Tämä siis ihan, joo. Siis niin kuin vittu mikä nimi. Otetaan mä en ole koskaan, niin kuin, mä en ole tätä mimmiä nähnyt missään. Tämä oli niin kuin se ainoa, mutta oikeasti tässä niin kuin näkee kaikki tissit, piperoa kaikki. Että kaikki tulee, tässä on helvetin rohkeita kohtauksia. Mutta elokuva ongelmaksi muodostuu tämmöinen vitun ylinäytteleminen ja semmoinen teatterimainen, semmoinen tosi saippuoopperamainen, että käännytään toistepäin yli elehditään ja ollaan silleen. Ja Nicolas Cage niin kuin,
No. Ensimmäisen kerran mä niinku aloin ajattelemaan, että tää varmaan oli sitä aikaa, että tää alkoi sekoa pikkuhiljaa. Niin, että Cageilta se tavaramerkki alkoi niinku tosi vahvasti olla Cageilta odotetaan jotain hullua. Joo, just tällaista. Niinku. Ja mä sanon, että jos pidät latautuneesta erotiikka-elokuvista, niinku, mutta kun tässä ei ollut siis varsinaisesti mitään muuta, että tässä oli vaan niinku odotettiin sitä, että koska ne kärähtää sillä Jutke Reinholdsilla ja Rutger Reinholds, niinku, kato, kun se palkkaa sen Nicolas Cagein niinku omaa firmaansa ja että koska se sitten antaa potkut sille ja mitä kaikkea tämmöistä, mutta siihen se sitten jääkin. Että, mutta jos pitää tosiaan niinku vähän vahvemmasta niinku vähän niin kuin Basic Instinct-tyylistä elokuvista, niin siinä tämä olisi yksi vaihtoehto. Mutta tämä on kyllä niin vittu New Orleansin näköinen elokuva taas. Että ne on aina semmoisen tietyn värisiä, niin tässä se vahvistuu taas. Paljon. Annan 2 tähteä. Okei, eikä että niin kuin siis, koska eihän toi anna mulle mitään uutta, tommonen pehmopornoilu käytännössä. Että Mä oletan, että ei pysy hyllyssä. ei kyllä pysy. Vaikka mä Jupitereja kerään. Ei kaikkea voi pitää. Ei kaikkea voi pitää. Sama menee tähänkin sitten Bridesmaids, eli periaatteessa sama porukka, joka teki tämän kaikkien rakastaman Ghostbusters rebootin sitten vuonna 2016, teki tämän elokuvan sitä ennen tämä Bridesmaid, eli vähän niin kuin naisten American Pie on sitten, eli Kristen Wiig ja, tässä on nämä samat muijat tosiaan, vittu kun on pientä tekstiä, Kristen Wiig ja vittu ja nämä ämmät. Se Melissa joku. Niin, Melissa McCarthy. Joo. Ja sitten ohjaus oli Paul Feig, eli sama äijä, mikä ohjasi sen Ghostbusters. Joo. Mutta tässä siis hyvin yksinkertaisesti tämä on vähän tämmöinen nössykkä tämä keskiössä oleva hahmo ja vähän samalla lailla kuin Ghostbusters. Justiin tämä, se justiin se mikä on Ghostbusters, siis, se älykkö. Niin. Periaatteessa niin kuin naiset järjestää polttarit. Naiset järjestää polttarit ja kyllähän siinä jotain ihan hassuja niin semmoisia roundseja vitsejä tulee, missä ihan ääneenkin nauroja. Hei, se huumori sopii tämmöiseen elokuvaan, mutta niin kuin, ei oikein niin kuin Ghostbustersiin. Niin kuin, kyllä tämä on yllättävän räävitöntä meininkiä. Muistaakseni oli tässä. Muistaakseni oli, siis joo, tässäkin on vähän aikaa, että ei tämä nyt sellainen mieleen palannut elävästi, mutta siis sanotaan, että yllättävä raunchy oli muistaakseni tämä kyseinen elokuva. Näiden kemiat toimii ihan hyvin tässä kontekstissa kyllä, että siis tämä oli tämmöinen niin kuin, sunnuntai-iltapäivän elokuva, tiiäksä, kun ei ole mitään muuta. Pistä tää pyöriin, niin kyllä sä varmaan tykkäät siitä. Joo. Ja hyvän näköisiä emäntiä eikä siinä mitään ja näin, mutta niin kuin, ei nyt varmaan uudestaan tätä tarvi välttämättä katsoa kyllä, että Ootko sä nähnyt polttarit? Tom Hanksia. Oon mä joskus niin kuin 1 vuotta sitten. Muistatko sä kuka on yksi Tom Hanksin kavereista siellä? No en todellakaan. Michael Dudikoff, eli Amerikan Nini. Se on isossa osassa siinä. Okei. Mä olisin toivonut, että tässäkin olisi ollut Michael Dudikoff kyllä, mutta ei tainnut olla. Hei, 3 tähteä, ihan hyvä. Sunnuntai aamun. Pikku kivaa viihdettä. Niin saa noin 3. Joo. Okei. Ja seuraavaksi sitten tämä on ilmeisesti tämä Ranska sitten. Ja joo. Ai saatana. Day of the Dead, tämä on se keskimmäinen osa niistä, eli eka ei kun 3. osa siitä. Siis, eka oli siis Night of the Living Dead, Dawn of the Dead ja sitten oli tämä. Ja tämä on sitten se, että missä ollaan maan alla. Tehdään zombpareille kokeita sun muita ja sitten pikkuhiljaa alkaa asiat menee vituiksi siellä, koska... Muistatko kenen lahjoitusta oli? Siis tää oli varmaan siinä unboxissa, missä oli toi... Ei se ollut Heavy Walrus ja sanoit, kuka se toinen nyt oli. No heitä sieltä kommenttia. No tää on kuitenkin tää Ranskan versio nyt tästä. Niin kuin, miksi mä tästä haluan puhua on tuosta niin tää kuvanlaatu. On jotain ihan saatana käsittämätöntä. Mä katsoin, että ei ihan vittu perkele, että tää on varmaan parhaimmalla. Mä en ole tän paremman laatusta leffaa nähnyt. Siis Day of the Deadistä. Ja että jos joku olisi mulle sanonut, että tämä on 4K, niin mä olisin, että okei. Ei ole niinku mitään. Tää oikeasti tää kuvanlaatu, niinku, tää oli kiva katsoa, tää on oikeasti vitu. Mun mielestä tää on toiseksi paras. Tuosta Living Dead-trilogiasta niinku ihan helpostikin, mutta tää mun mielestä jopa tappelee tämän
Dawn of the Deadin kanssa paremmuudesta. Tämä on vuosi vuodelta vaan parantunut mun Se mielestä. on jännä sarja kyllä, siis jännä trilogia. Mun mielestä kaikki on 10/10 filmiä, Night of the Living Dead, Dawn of the Dead ja Day of the Dead. Ja lisäksi kaikki on ihan erilaisia elokuvia samasta aiheesta. Mutta vittu mitä Korea tässä. Joo, siis ihan järjetöntä. Ja siis mä sanon, että Tom Savinin uran kohokohta. Ihan ylivoimaisesti. Kyllä. Ja sitten oliko se tää leffa, missä se pakastin meni paskaksi? Joo, siis se lopussa, kun ne teki sen, teekö, kun revitään se Captain Rose revitään. Niin joo, se sanoi, että kun siellä näkyy tuskaisia ilmeitä, niin eipä tarvinnut kuulemma näytellä. Ne oli lähtenyt vähäksi aikaa lomalle siitä ja kuvauspaikalla se, missä oli nämä suolat, ne oli pakastin, oli lähtenyt virta pois siitä, ja ne oli kaikki hyvässä mätänemistilassa nämä suolat, ja siis joka oli siis teurasjätettä. Hyi vittu, kuvittele sitä, että niinku, se ei tarvitse kauheasti näytellä sitä. Mun yksi lempikohtauksista on se, missä se yksi ja pitkä herää sieltä pöydältä ja suolet tippuu sieltä ja ne roikkuu samalla, vitusti noita saksia siellä roikkuu vatsassa kiinni. Siis ehdottomasti, jos ei ole nähnyt Day of the Deadia, niin kannattaa Jumalan kautta katsoa. Mutta haluatko sä tämän pitää? Mä voin tämän kyllä pitää, mutta siis mulla on se Anchor Bay. Että onko se niinku sama kuvanlaatuinen? Mä sitä just, että haluatko tarkistaa? Vaikea sanoa. Tässähän on ekstrakin ihan vitusta. Joo, pidä sä vaan hyllyssä. Okay. Kyllä mä todellakin pidän. Niin joo, siis jos ei että mä luulen, että tää on paras versio varmaan Blu-raysta, mitä niinku, ja kun tää on muutenkin siis, niin se on tommonen digipuu. Saatana hieno paketti, siis silleen niinku, tää on ihan mieletön paketti muuten. Se on joku juliste sisällä. Katsotaan. Tässäkin semmonen hieno kuva. Montako levyä? Siis 2. Joo. On se varmasti parempi julkaisu kuin mikä toi meikäläisellä on. Kyllä, mutta on se kansi. Mä elättelen vielä toivetta siitä, että englanninkieliset kannat. Niin ja siis tulisi oikeasti se oikea 4K siitä sitten, että jos ne jostain löytää vielä ne negatiivit, niin top notch. Ja 5/5 leffa varmasti. Todellakin. Joo. Tämän pidän. Joo. Aivan 1100 varmasti. Joo. Joo, mä laitan sen kunnolla. Mutta joo, sit mä otan seuraavaksi tästä sitten, ellei sulla jotain ollut vielä sanottavaa. Ei. Witness, eli ekaa kertaa puhuinkin siinä lähetyksessä, että en ole nähnyt ikinä tätä. Olis tää Peter Weirin elokuva vai kenenkäs? Joo, Peter Weirin elokuva, missä näyttelee Harrison Ford. Se oli semmoinen kyttä, joka sitten tutkii semmoista keissiä, missä pikkupoika on, semmoinen Amish-pikkupoika on nähnyt, että kun jätkä murhataan siellä WC:ssä brutaalisti sitten. Ja Danny Gloverikin oli tässä sitten, että oliko se nyt niin, että se joutuu sitten pakeneen, ja sitten kun tämä Harrison Fordia yritetään murhata ne toiset kytät, kun ne on niitä korruptoituneita kyttejä, niin se joutuu sitten haavoittuneena sitten vähän niin kuin, tiedätkö, hakee suojaa sieltä Amishien tyköä, sitten se niin kuin tekeytyy niiksi Amiksiksi sitten, että joo. Ihan ok draama elokuva, siis sillä lailla, no se on niin outoa porukkaa nämä Amishit kyllä, että niinku vaikea kyllä samaistua, mutta niinku, se oli tämä Kelly McGillis oli tässä se, mikä on tuossa Top Gunissa. Ne näytteli tässä sitä Amish-muijaa sitten niin, ja totta kai tulee tämmöinen rakkaussuhde siinä sitten. Ja siinä oli se hyvä kohtaus, mä tykkäsin siitä, kun se oli joku junttilauma tuli kiusaa niitä amisseja, tiiäksä, että kun ne ei pysty tekemään mitään takaisin, ne tuli vitun mulku ja puhkoo niitä renkaita, mitä se teki. Ja sitten Harrison Ford tulee sieltä, kun se ei osaa, tietenkään ne osaa olettaa, että siellä on yksi tämmöinen kova jätkä, kova kyttä, ja se tulee. Mitä se Peter Weir oli muita ohjelmia? Toi Peter Weir, oliko tehnyt ton, oi vittu, nyt. Kallipoliisi, olisiko se ollut se? Ei joo, se varmaan mä en nyt mene sanoa, mä en tiedä varmaksi sieltä. Mutta siis niin. Eikö se, muistanko mä oikein, että kuolleiden runoilijoiden seura tai jotain vastaavaa? Mä en osaa nyt mennä sanoa varmaksi sitä. Että mutta oliko se Aussi taustainen tätä? No, jos siellä katsomassa joku tietää, niin heittäkää kommentti. Tää on myös niinku ihan ok elokuva, 3 tähteä. Mutta kyllä tuosta niinku, pidetään kuitenkin jonkinnäköisenä Harrison Fordin semmoisena merkkipaaluna. Kyllä varmaan. Oliko se niin, että se sai näyttelijästä tyli jotain palkintoja tai ehdokkuuksia tai jotain vastaavaa? En mene nyt tosta pistään päätäni pantiksi, mutta haluatko sä katsoa? Onko sä nähnyt? Kyllä mä haluan nähdä. No, mä en ole sitä nähnyt. Ja kun tässä kerran on vielä Nordicki, niin mikä jottei. Tsekkaa. Paljon sä nyt annoit? 3 tähteä. No niin. Ihan ok. Ja siis tää on näitä tämmösiä niinku leffoja, mikä niinku on siis sellainen niinku pakko nähdä niinku joskus ainakin. Niin. Että semmoista kaikki puhuu. Joo. No sitten me päästiin tähän Jaws 2, niin Jason Voorhees. Joo, mä siis aloin sitä katsoa ja mä olin niinku silleen, että ei vittu, että
tästä ei ole kauheasti edes aikaa. Mä olin tän, niin kuin, mun mielestä tää tuli jostain telkkarista joku kerta tossa ja mä lähdin katsoa ja mä muistin, että tää oli vittu huono ja tää olikin. Tää oli vielä huonommin mitä mä muistin. Niin sitä periaatteessa, paljonko tässä nyt oli sitä aikaa välissä? 4 vuotta kun se oli tai jotain vastaavaa, niin se on sitten rantavahtina siinä ja se koko ajan etsii sitä, että se tulee se vitun. Brody. Niin, että se käytännössä se ohjaa hänen elämäänsä niin kuin koko ajan. Se 4 vuoden aikana niin kuin perhevälit sun muuta kaikki on kiristynyt. Siinä on niin hauska tarina siinä, että niin sitä ei yhtään huvittanut mennä tekemään siis toi näyttelijä Roy Schneider vai? Hei, Roy Schneider. Niin sitä ei niinku vittu kiinnostanut yhtään tulla tohon leffaan. Jotenkin ne sai sen sitten niinku puhuttua, että niinku tunnu ja sitten se oli, vittu tää on just niin paskaa mitä mä ajattelin. Ja kyllä tää oikeesti oli. Tää oli vitun tylsä. Tossa oli, mun mielestä niinku tyhjistä kohtauksista alettiin repiin kauhua. Ja se niinku oli silleen, mutta eihän tää niinku likimainkaan huonoin ole. Että kyllähän niin mennään tuon kolmos, mun mielestä melkein 3 on paskin. Ei. 3 on kyllä joo, se on paskin. Mä en ole vieläkään näistä 4. Mä 4 tykkään sen takia, että se on niin vittu, kun sä tiedät sen taustatarinan vielä, että kun sinne Michael Caine on saatu sun muuta. Että. Mutta mä muistin, että mulla olisi ollut se eka, niin ei oo. Mulla ei ollut sitä ekaa, joten mä en niin ala tätä jatkoa saada sen takia pitämään. Mä annan tälle niin 2,5 tähteä. Ei tää heikoin ole, 3 on ylivoimaisesti heikoin ja mun mielestä 4 on taas kalkkunana. Et se on niin kalkkuna-arvoa ja 1 on tietysti mestariteos. Oli siinä mun mielestä niinku ihan hassuja ideoita, siis se just, että se kun oliko se jotenkin, se meni se sähköjohto, tää Joe, niin se naama paloi, ja se on vähän niin kuin sellainen Jason Voorhees. Niin. Joo. Muistaakseni oli ihan viihdyttävä kyllä. Että. Mutta täytyy myöntää, että tämä oli ensimmäinen Joe aikana. Mä en ollut ekaa nähnyt sillä. Kyllä niin. Tämä oli ihan ihka ensimmäinen. Okay. Ja sekin oli silloin vahingossa, mä muistan, että me oltiin yläkerran naapurissa Virossa oltiin yötä. Siellä näkyy MTV3. MTV, ei se ollut 3, MTV näkyy siellä yläkerrassa. Ja sitten me yöllä katteltiin, kun siellä oli sen vanhemmat oli nukkumassa, niin me yöllä sitten katteltiin leffoja sieltä, mitä sieltä, tai illalla. Niin sitten tämähän se sieltä tuli sitten. Muistan kyllä sen. Mutta et pidä. En pidä. Joo, pistää menee eteenpäin. Ja menee varmasti ihmiselle, joka se haluaa. Sitten tämmönen brittiläinen science fiction ilopilleri, jos en tiedä ihan väärin muista, tää taisi tulla Paljaaleludelta nyt. Tää menee sekaisin, se oli se yksi unboxaus, mistä oli, ei Paljaaleludelta, kun siis toi Super Heavy Walrus. Niin se yksi unboxaus, missä oli Heavy Walrus ja sitten toinen, vittu kun nyt muista, mutta niin kuin heitä kommenttia. Mutta science fiction ilopilleri, niin Night of the Big Heat, missä näyttelee Peter Cushing ja Christopher Lee, eli tässä on idea, se on semmoinen tosi pohjoinen saari niin kuin tuolla siellä niin kuin siis niin kuin Englannin siellä niin kuin siellä pohjoisessa Joo, ei mitään, mä katsoin, että onko sulla varmasti mikki päällä. On. Kohta puoli tuntia jaarit. No, se ei ole se kaikkea. Niin, siellä pohjoisessa on tosiaan saari. Siellä on kummallinen tänne helleaalto, että siellä on ihan vitun kuuma, niin kuin, vaikka niin kuin, sitten on pakkasta tuolla Lontoosessa. Ja sitten käy ilmi, että sinne on tullut avaruusoliot sitten niin kuin, tekee tämmöistä niin kuin esihyökkäystä sinne. Että ne on semmoinen, se on uskomattoman hauska, kun se näkyy se lopussa se olio, niin se on semmoinen joku, tiedätkö, välkkyvä limakasa niin kuin siinä. Se on niin kuin hauska jotenkin, näissä on hirveän sympaattista näissä vanhoissa science fiction jutuissa, kun periaatteessa tämä on pelkkää puhetta tämä leffa, mutta siinä on silti hyvä tunnelma ja rakennetaan kyllä. Ja sitten kun se paljastuu se monsteri, niin se on juu, että tämmöinen yrkki siinä. Mä en muista, mitä ne teki siinä. Joku tämmöinen tieteellinen kikka, mitä ne teki, millä ne pystyi sitten eliminoimaan tämän uhan sitten, mikä uhkasi sitten lopulta koko maailmaa. Mutta joo, hyvät näyttelijät kyllä tässä leffassa. On iloinen, että tämmöinen tuli katsottua. Tästä on se 88 Filmsin, se, minä on tosi siistit kannet, se uusi versio, mutta en mä nyt tiedä, onko tämä semmoinen leffa, mikä nyt tulee ehkä uudestaan katsottua, että en mä tätä hyllyssä pidä. Mä annan silti 3 tähteä ja pistän sen eteenpäin jollekin. Brittisikifin ystävälle, kyllä.
Kyllä. Ja näitä mä jaan sitten siinä, jaetaan tuossa aina live-lähetyksissä, että kannattaa tulla seuraan sitten arvonnassa. Mene eteenpäin. Seuraavan leffan mä kyllä ihan varmasti pidän. No ei mitään epäilystäkään kyllä. Dead Wish, tosiaan Michael Winnerin mestariteos, ensimmäisiä Vigilante-tarinoita ja mun mielestä se aito ja ehta oikea tarina tosiaan. Tässä siis on vaimo raiskataan. Oliko vaimo raiskattiin ja tytär hakataan, niin sitten hän lähtee sitten kostaan pikkuhiljaa. Silleen, että eka hakee sen aseen ja sitten pienistä jutuista alkaa sitten kasaamaan isompaa tarinaa tosiaan ja sitten, no mitä muuta tästä tarvii sanoa? Onko joku, joka tätä ei ole nähnyt? Siis 70-luvun klassikkoja. No niin, ja jos tässä nyt jotain muuta pitäisi sanoa, niin kukas tässä oli se? Jeff Goldblum. Jeff Goldblumin ekoja roolisuorituksia. Taisi olla peräti ensimmäinen. Niin. Joo, ja sitten tässä näillä jengiläisillä tosiaan on alkettu semmoisia tosi absurdeja hahmoja, että niinku, onko tommosia ihmisiä oikeasti olemassa. Mutta kyllä. Ja tässä tosiaan, että toi seksuaalinen väkivalta, niin tässä kyllä ei kahdeta sitä ja se on oikeasti, se on raakaa ja rankkaa ja se kyllä niin kuin armottomasti lyödään sitten eetteriin. Tuo on just tommonen tyly 70-luvun elokuva. Vittu toi Michael Winner on tehnyt hyviä leffoja silloin. Niin kuin. Se on vähän kanssa semmoinen, että se on tehnyt paljon paskojakin, niin paljon loistavia kyllä on. Joo, mutta Bronsonin kanssa hän sillä oli pitkä yhteistyöputki. No, eli todellakin heti, kun jos sitä vaan parempi versio jostain ilmenee, niin sitten katsotaan. Päivitetään se sitten. On tullut Kino Lorberin toi 4. Ja 5 tähtiä. Joo. ei ole yllätys. The Pledge, Sean Pennin ohjaama Jack Nicholson leffa, jossa Jake Nicholson jää sitten eläkkeelle poliisista, mutta viimeisenä iltana sitten, kun se on bileet käynnissä, niin tulee ilmi tämmönen julma lasten murha sitten tai lapsen murha, ja se lähtee sitten niin kuin eläkepäivinä sitten, kun se tekee tämän kunniavalan niille vanhemmille, että niin kuin, joo vittu, mä selvitän tämän. Ja sitten tässä tulee vähän niin kuin sellainen pakkomielle tälle Jack Nicholsonille ja muut kysät sanoo, että hei vittu kun me saatiin kiinni tää Benicio Toro itse asiassa yhdessä kohtauksessa esittää sitä intiaania, mikä sitten ampuu päänsä tohjoksina sitten. Mutta silti se Jack Nicholson ei usko, että se on lopulta ollut siellä takana ja se niin kuin alkaa omilla ajallaan selvittää tätä ja päätyy sitten semmoiseen pieneen kylään sitten ja missä se tulee tämmöinen uusioperhe sitten Robin Wright Pennin kanssa siellä sitten, mutta se ei siltikään poista tätä pakkomielettä, se aina näkee niin kuin sen aina niin kuin vihjeitä siitä tällä. Tässä vähän niin kuin ei lopulta niin kuin edes anneta siis semmoista niin kuin päätöstäkään silleen, että niin kuin annetaan ymmärtää, niin oliko se loppujen lopuksi, että se jää vähän sillä auki. Kun siinähän oli se David Morsen esittämä se hahmo, eikö se ollutkin? Ui, tässä ei ollut. Joo, jota se itse epäilee se Nicholson vahvasti. Oliko tässä David Morsen? Siis, tässä oli se äijä, Tom Noonan oli se, mitä se epäilee. Se on se kirkkoäijä on tässä. Miten mä sen sekoitin? Ei kun vittu, Emeli on poissa. Mä sekoitin sen siihen. Sori. Siinä oli se, missä se rattijuoppo ja sen lapsen yli, joka on Sean Pennin ohjaama muistaakseni kanssa. Ei ole Sean Pennin ohjaama, mutta siinä on se Jack Nicholson kanssa. Joo, mä en oikein tiedä, siis mä en ihan hirveästi lämmennyt tälle leffalle. Tää niinku, jotenkin tuntuu, että tää Sean Pennin ohjaustyyli on ehkä vähän vääränlainen tämmöiselle elokuvalle. Siis mä oon ehkä niinku olettanut, että tää olisi vähän niinku realistisempi elokuva. Tai siis semmonen, kun tässä on koko ajan tämmöisiä vähän niinku, tämmönen haave, tämmöisiä niin kuin ajatuskuvia ja sitten sellainen kummallisia kuvakulmia ja kummallista sellaista pop-musiikkia. Vähän samanlainen tulee mieleen kuin toi Into the Wild tuossa. Niin sitä jätti vähän niin kuin kylmäksi ja etäiseksi. Sehän on niin Pennin ohjaus kanssa. Niin. Mutta mä taas tykkään niitä. Siis siitä mä tykkään tosi paljon, mutta niin kuin, en mä tiedä, niin kuin, musta vaan tuntui siltä, että niinku, ja sitten niinku, vähän niin kuin kun siinä perataan sitä, että se murhaaja on tää, niin vähän niin kuin turhan niinku, Okei, mä tajun, että se on niinku, sen päässä niinku nämä epäilykset sillä mutta vähän turhan niinku convenient. Siellä tulee näitä vihjeitä sitten, että näin. Ihan hyvä elokuva siitä huolimatta. Hienot roolisuoritukset ja no en tiedä kyllä Jack Nicholson, onko se vähän unessa tässä filmissä? Mutta ehkä se kuuluu tähän, että se on kuitenkin eläkeläinen, vähän ehkä höperö siinä sitten, mutta niinku Robin Wright Penn veti hyvän kyllä.
Joo, ja nämä oli siihen aika naimisissa. Niin, siis Sean Penn. Penn ja Joo, Robin kyllä. Joo, siis silloin kun maskerattu hienosti silloin, että se osa hampaista puuttuu ja tällä. Okay. Se kunhan semmoinen spuke. Vittu, kun mä en muista. Joo, kato siitä. Ei. Joo, Tää on semmonen, tiiäksä, mä aina muistan tämän pletkeen sillä, että jos sä menet kirpputorille, niin se löytyy. Aina missä on vähän enemmän leffoja, se löytyy sieltä. Joo, vähän tommonen, että en mä tiedä, tarviiko sitä uudestaan katsoa. Niin, ja jos sä haluat katsoa uudestaan, sä kävelet lähimmäisen kirppiksellä hakemaan sen eurolla. Jep. Sieltä se löytyy. Ota seuraava. Okay. No niin, nyt me päästiin sitten suomalaiseen pehmopokeen. Eli akvaariorakkautta. Siis niin kuin tämähän kertoo siis semmoista pariskunnasta, jolla menee kaikki asiat on ihan helvetin kivasti. Ainoa vaan, että petiasiakkin sinänsä sujuu. Äijä tulee milloin tahtoo ja tälleen, siis niin sanotusti mälli lentää kun tahtoo ja kaikki toimii tosi hienosti. Mutta sitten tämä Tiina Lymin esittämä sen, mä en muista mikä sen nimi nyt kuitenkin oli, no kuitenkin, niin hänellä on ongelma, että hän ei saa millään. Että ei sitten tuu millään eikä saa millään. Ja sitten alkaa tämä Nikke Lignellin mielikuvitus, että ne yrittää tehdä vaikka ja mitään. Mun mielestä se on jopa hauskaa, kun ne yrittää ihan oikeasti. Mun mielestä paras hetki oli se, kun ne ekan kerran yritti, niin kuin, että puhu mulle tuhmia ja sitten vittu sulla kiree reppu. Kaikkea tällaisia juttuja, niin mä repesin ihan täysin. Mä sanoin, että ei jumalauta, tää on itse asiassa ihan hulvatonta tavaraa. Mutta sitten häntä hakee kierroksia sitten lopussa tosiaan, että eron partaalla hän ovat että sen takia, että miten vittu niinku, joo. Ja sitten tähän oli siis aikansa semmoinen eräänlainen shokkielokuva jopa kohtausten takia. Vähän niin kuin levottoma, niin, vähän samanlainen skandaali. Joo, niin että miten ne voi tehdä tällaista. No onko siellä rohkeita kohtia? Vitusti. Okay. Siis ihan siis kunnolla niinku pannaan ihan niin kuin sillä, että kaikki näkyy, paitsi niin kuin, että kulli menee niin kuin sinne, mihin pitää. Mutta siis muuten kyllä tissit kaikki, ja sitten munasilteen ollaan sun muuta ja tälleen, mutta ja todella rohkeita kohtauksia. Aivan varmasti levottomia semmoinen esikuva-elokuva. Ja mä annan tällä ihan ehdottomasti 3,5 tähteä. Varmasti pidän, vaikka tämäkin löytyy tuolta ympäri ämpäri, mutta tämä on oikeasti suomalainen kulttuuri. Että etenkin se vielä, että kun tämä oli 90-luvun alkupuoliskoa, niin tollaiset leffat, okei, Basic Instinct oli tullut ja tälleen, mutta Suomesta ei tällaista tullut. Ja ihan ehdottomasti 3,5 tähteä. No. All right. Jees, pidän itse. En ole nähnyt, mutta tämmöisen oli kans ekaan kertaa, kun katselin Kevin Smith Mallrats. Ihan vitu hyvä. joo, tässä on nämä pari idioottia. Molemmat niinku muijat. Onko se niinku ekan kerran, kun se nyt esittelee nämä kaksi? Mä en ole ihan varma siis nämä Jay ja Silent Bob, niin, mutta siis nämä pääosiassa on periaatteessa nämä kaksi idioottia. Me samana päivänä niitä molempien muijat jättää ne, kun nämä on molemmat tosi lapsellisia äijää. Sitten periaatteessa tämä leffa keskittyy siihen, kun ne siis menee vaan ostoskeskukselle hengaa ja siellä on kaikkia kummallisia tyyppejä on siellä ja mukaan lukien nämä Jay ja Silent Bob. Ja sitten niinku käy ilmi, että siellä on tulossa tämmöinen ohjelma, mitä meinaa kuvata semmoinen joku napakymppityylinen juttu. Että sitten tämän toisen se Exa on menossa siihen ohjelmaan. Niin kuin, ja sinne ne palkkaa Jay ja Silent Bob, että tekee niin kuin kaikensa, että ne pystyy tuhoamaan sen, niin kuin sen esityksen, tai siis sen niin kuin rakenteen, sen lavasteen siitä, että ei sitä ohjelmaa kuvata. Ja kaikkea tämmöistä lapsellista tapahtuu tässä, ja se ei suinkaan ole ainoa. Tämä on vaan niin kuin pieni läpileikkaus tästä, että mitä tässä tulee. Ja Shannon Tohetty näyttelee tässä, juman kautta, että siinä on. Se on Tohetty kuoli tänään. Niin, taisi olla joo. Että niin kuin sääli kyllä, että hyvin sopii tähän ja mua niin naurattaa jotenkin tässä leffassa kaikki nämä äijät ihan vitun lapsellisia, typeriä, mutta sitten nämä naiset niin vetää ihan niin kuin sellainen niin kuin naama ihan peruslukemilla kyllä. Montako näitä nyt on yhteensä tätä saman universumin elokuvia? Ainakin siis Mallrats, Clerks 1, 2, tämä. Sitten oli toi Jay and Silent Bob Strikes Back ja sitten on Dogma. Eli ne on niin kuin kaikki samaa universumia. Kyllä.
Onko tää näistä paras? Siis mun täytyisi katsoa nämä kaikki putkeen. Siis se on niinku miljoona vuotta. Mun mielestä Clerks 2 on mä en varmaan paras. Ja Dogmakin oli vitu hyvä, kun katsoi pitkästä aikaa. Nämä pitäisi joskus katsoa sillä peräkanaa. Että nyt kyllä mä annan 3,5 tähteä. Tää oli hauska, mutta en mä kyllä DVDtä hyllyssä pidä. Että niinku, joskus tulee joku Kevin Smith-boksi, niin sit mä voin sen pitää. Vittu sillä on kans niin laaja se. Sillä on vitusti leffoja kyllä. Ja siis tosi laaja. Siis silleen, niin kuin, että se ei ole vaan tämmöstä. Niin sit se on se, mikä se oli se Valrus-elokuva, se missä se muututaan. Siis se on Tuski. Tusk, joo. Joo, mutta siis tiesitkö sä, että Alejandro Odorovskilla on myös Tusk-niminen elokuva? No en tiedä. No sillä on. Että ja sitten, mitäs muuta, sillähän oli se Uskonlahko-elokuva, missä ne on sinne kirkkoon. Joo, se toi Red State. Joo. Eli se, mun mielestä se on semmoinen Kevin Smithin viimeisin semmoinen vitu hyvä leffa. No se onko se muu? Tästä nyt on aikaa, kun mä tän on kattonut, mutta mä pidän tän kyllä. Itse asiassa mä tykkäsinkin tästä ja kato, kun meillä on ollut oikeasti aikaa, kun meidän on pitänyt tämä jakso tehdä ja mä oikeasti olen vähän jopa unohtanut, mitä tässä tapahtui. Mutta tässä on tosiaan siis tämän Highlanderin ohjaajan näkemys tästä Shadow-nimisestä sarjakuvasta. Ja tästä sitten tosiaan leffat oli, niin tämähän oli siis... Oliko se niin, että... Tämä meni tuonne jokin Tiibettiin ja siellä sen taitonsa taas hommasi. Ja sitten siellä oli vitu huonosti tehty lentävä tikari ja sitten se tuli takaisin sinne tonne New Yorkiin ja alkoi sitten niitä pahiksia pistää lättyyn silleen, että se muuttui välillä savuksi. Ja sitten vaihtopaikkaa ja tuli niinku savuna, tappeli siinä ja veti porukkaan enää. Mä oon nähnyt on joskus aika, mä en muista yhtään mitään. Niin, mutta siis se Alec Baldwinhan, se aloittaa, niin leffa alkaa, niin se on pahis. Ja sitten siellä Tiibetissä hänestä tulee sitten niinku hyvissä. Ja sitten se alkaa pistää porukkaa kasaan ja tälleen. Mutta keskivertoa parempi tää on ja vie näitä Marveleita ihan 100-0. Ja jos puhutaan sarjakuvaa elokuvista, niin kyllä mä tämän pidän. Ja tiesittekö, tai muistatteko, tai mä ainakin muistasin, että tämä Time Cop, tämä Van Damme, Time Cop olisi sarjakuvaan kanssa perustuva. Eikö se ole? Kyllä. Dark Horse. Joo, ja mun mielestä niinku, tämä on sen Time Copin ohella todella vähällä huomiolle jäänyt sarjakuva-elokuva, ja mä aion tämän kyllä pitää ja annan tälle 3 tähteä. Miksi mä aion tämän pitää, niin tää on aika harvinainen, että ei tahdo löytyä mistään. Toihan oli hirveä floppi, että siksi monet ei varmaan olisi nähnyt sitä. Mutta kun tähän aikaan oli myöskin tämä Mustanaamia elokuva, vai tuliko se vähän myöhemmin, mutta... Kai se taisi tulla vähän Joo, mutta sitten tätä ennen, ihan pikkasen ennen, oli semmoinen kuin Rocketeer. Ja musta tuntuu, että siihen aikaan oli just, että nämä sarjakuva-elokuvat eivät menestynyt. Eihän tämä Rocketeerikaan mikään taloudellinen menestys ollut. Mutta se on leffa, minkä mä muuten oikeasti haluaisin nähdä. Vai oliko Rocketeer, se ei ollut varsinaisesti sarjakuva, vaan siis se on sen vanhaan niin näihin sarjafilmeihin perustuva. Nyt älkää kuotutteko tästä, mä heitin päästä. Mutta kuitenkin siinä se Rocketeerin mä haluaisin pitkästä aikaa nähdä. Siinähän on Timothy Dalton pahiksena. Mutta se ihan ehdottomasti kattokaa, että ihan vaan senkin takia, että kun tosiaan nykyään tehdään kaikki vihreässä huoneessa, niin tässä mennään ihan oikeasti ulos ja seikkaillaan ja lavastellaan asioita. Ja tää on oikeasti ihan sikasiisti ja puvustettu maailma, niin kuin, että se on niin kuin lavastettu ja puvustettu tosi uskottavasti. Ja ihan suosittelen. 3 tähteä. Yes. Luc Besson elokuva. Jeanne d'Arc, joo. Tämän mä kattelin. Eeppinen sota-elokuva. Eli kertoo siitä ihan oikeasta hahmosta, Jeanne d'Arc, joka väitti sitten, tähän oikein, siis keskiajalla on ollut tämmöinen muija, joka oli Ranska ja Englanti oli sodassa ja sitten se näki jonkun ennen uneen, että hänestä tulee niinku, Ranskan niinku, paras sotilas niinku, ja sitä se sai jotenkin ihmeen kaupalla armeijan johdettavaksi. Ja kyllähän se teki hirveän kovaa tulosta sitten ja joutui sitten niinku, juonittelivien näiden kuninkaiden ja mitä kaikkea lordeja on, hänen niinku uhreiksi. Ne ei suostunut menee niinku all in, niinku,
joka teki politiikkaa tällä. Tämä oli ihan hyvä. Tässä oli yllättävän hyvät nämä toimintakohtaukset tässä alussa. Sitten vähän ehkä tuli tyhmä, kun se loppu oli sitä oikeudenkäyntiä, niin se vähän ehkä lässähti. Se ei ollut niinku sitä mielenkiintoista. Niinku, oliko se niin, että se poltettiin elävällä? Joo, se taisi olla siinä, että se niinku poltettiin sitten roviolla. Tämä nyt ei varmaan spoilaa, koska tämä on siis historiallinen oikea tapahtuma kyllä sitten, mutta niinku, joo. Sellainen niinku, joo. Tämä oli muuten se leffa, missä Luc Besson jäi ekan kerran eläkkeelle tämän leffan jälkeen. Joo. No ei sitten ihan pysynyt. Eikö tämä muuten Milla Jovovich? Onko se sen kanssa naimisissa silloin? Oli. Joo. Ja Fifth Elementtihän tuli vähän ennen sitä. Että, Musta vähän tuntui, tiiäksä, kun mä kattelin tätä, niin onko tämä vähän ehkä iso pala haukattu Milla Jovovichille, tiedätkö, että mä tykkään, se sopii siihen Fifth Elementtiin, mutta tässä sillä on ehkä vähän niin kuin, tiedätkö, enemmän kaliberia olisi vaatii. Ketä sä olisit laittanut? Niin, tähän aikaan sitten tämmönen, se pitää olla kuitenkin aika nuori sitten, niin ketähän mä olisin pistänyt siihen sitten, Dennis Richards. No joo. Joo, se tuli ekana mieleen. Ei välttämättä siis tarvii ketä sä tohon aikaan niin vittu et sä oikein. Ja toi tarina on muutenkin niin massiivinen, että olisiko se Niin, en mä tiedä, tällaisena, niinku, kyllä mä haluaisin sanoa 3,5 tähteä, mutta kyllä se vähän lässähtää, niin mä sanon 3, vahva 3 tähteä kyllä. Se alku oli tosi hyvä ja tässä oli hyvät sivunäyttelijät, siinä toi Vincent Cassel oli tässä kanssa ja sitten toi John Malkovich oli siinä se kusipää äijä vaihteeksi taas, niin sitten joo. Vituutta, 2,5 tuntia. 2,5 tuntia, ei se tuntunut siinä, vaikka siis mä valitin lopusta, niin ei se silti tuntunut pitkään. Musta se oli hyvin lavastettu ja joukkokohtaukset tuli siistejä. Ai joo, musiikista piti sanoa, tai siis kummallisen sellainen niin kuin epätavallinen soundtrack, siis semmoista niin kuin, vähän niin kuin syntikkahuminaa oli tässä niin kuin monessakin kohdassa. Minkäs vuonna tää oli? 99. 99, eli joo, eli se... Oliko sitä ennen sitten tyylinen ainoastaan vain se Braveheart, joka niinku... Kyllä, se ainakin oli tullut siihen vaiheeseen jo, että varmaan sen menestyksen johdosta toi on varmaan saanut niinku, vihreätä valoa sitten. Sittenhän se aukasikin kaiken muun paskan siitä, kun kaiken maailman Troijat ja Sieltä tuli Kingdomit tuli. No oikeastaan gladiaattorina paukastaan, joo. Mutta. Seuraavaksi sitten, oliko tää nyt sitten... Jim Sheridanin ohjaama, kyllä. Eli mies, joka on ohjannut Isän nimeä ja sitten muun muassa 8 Mile. Eminemin räppielokuva, niin hänen semmoinen niin kuin ehkä, voisiko sanoa, että niin kuin tunnetuksi tekemä. Mä en muista, että onko tämä niin kuin hänen ensimmäinen elokuva, mutta vuodelta 1998, eli My Left Foot, minun elämäni, joka siis kertoo tästä, vittu, mikä tää äijän nimi nyt? Christy Brown. Joo, Christy Brown, joka siis tuli Irlannissa ilmeisesti tunnetuksi kirjailijana ja taiteilijana. Hommana se, että hän on CP-vammainen. Että hänelle ei toimi muuta kuin siis vasen jalka, millä se maalaa ja kirjoittaa ja viestittää. Ja alussahan se on silleen, että ne luulee ne vanhemmat, että tämä ei osaa mitään. Että tämä on vaan joku lihamötikkä, joka niinku elää tässä meidän lattialla. Kunnes se alkaa sillä vasemmalla jalalla kommunikoimaan ja kirjoittelemaan sun muuta, niin sitten siitä tulee vähän semmoisen niinku oman lähiön semmoinen niinku ylpeys ja symboli. Ja tosiaan niinku tarina tosiaan, että vaikka kuinka heikko oot, niin sulla on samat mahdollisuudet kuin ihan normaalilla ihmisillä pärjätään ja kun sulla vaan on enemmän tahtoa kuin muilla. Ja Daniel Day-Lewis tosiaan sai niin kuin Oscarin tästä elokuvasta ja se oli se hänen siis se ensimmäinen ja ihan vittu syystä. No. Miksi halusin muuten tämän pitää? Tämä on oikeasti hieno paketti, tässä on hienot värit ja ihan viimeisen päälle kaikki. No mä arvaan. No. Ihan paskakuvalla. Jep, ja täyskuva vittu. Ja siis silleen, niin kuin, että jos se kuvalaatu vaihtelee leffan sisällä, siis silleen kohtauksen sisällä, silleen, että onpas hieno kuva ja yhtäkkiä rakenne seuraava, niin kuin, kun käännytään sillä äidin puolelle, kun ne puhuu keskenään.
ei saatanaa. Että niinku vittu täydelliset kannet, hieno paketti, niin, mutta itse se tuote on ihan paska. Pallo pudotettu tässä kohtaa. Leffalle ehdottomasti 4,5 tähteä, mutta paketille -100. Kusetuspaketti, sanotaanko näin. Tai niin kuin varmaan tarkoittaa tekniselle toteutukselle, joo. Joo, ja laitan nyt tonne. Mä en sitä viitti pitää yllyssä, koska mä ihan oikeasti toin semmonen leffa, joka ihan ehdottomasti ansaitsee niin kuin sen 4K, vähintään Blu-ray, mutta mieluummin 4K-päivityksen. Joo. Sit vähän tommonen erilainen filmi, komedia. Nää nyt on ihan vitu hyvä. Valkhart, The Dewey Cox Story. Eli mä alun perin luulin, että siis tää on niinku joku oikea äijä, mutta ei todellakaan ole. Että tää on vähän tämmönen niinku Johnny Cash. Periaatteessa niinku Johnny Cash, niinku semmonen kuvitteellinen laulaja, joka elänyt niinku samaan aikaan kuin Elvis. Ja sitten se niinku hienosti on tehty sellainen rinnastettu niinku oikeisiin tapahtumiin. Mitä tää Dewey Cox sitten sekoilee, että siis se pääsee niinku uskovaisesta perheestä poika tulee ja sitten se pääsee niinku yllättäen maailman maineeseen, kun se tekee se hittibiisin siinä. Ja eka alkaa alkoholia. Joo, että niinku mitä se sanoo, älä vaan koske tähän viinaan. No, mä voisin vähän maistaa. Et halua, tiedätkö, se vie sut pahimpaan katuojaan ja sitten 5 minuuttia myöhemmin niin pilvenpolton kanssa sama homma. Et sä haluat tähän maailmaan mukaan. No, mikä sitä mukaan tulee niin no, se ensinnäkin se nousee hyvin päähän, siitä ei tule minkäännäköistä krapulaa. No, okei, kuulostaa hyvältä. No, mitäs haittapuolia tässä? Ei yhtään mitään haittapuolia ole tässä, mutta sä et halua tähän maailmaan mukaan. Sä et halua millään tähän maailmaan mukaan. Se sitten menee. Joo, tässä niinku parodioidaan kaikkea tämmöistä niinku rock-ihmisten elämää. Ja tämmöistä niinku, yleensäkin parodioidaan tämmöistä niinku, henkilökuva-elokuvaa muusikosta tällä. Ihan osuvia juttuja, mutta ei läheskään kaikki osu sillä lailla, että niinku, vaikka mä tykkäsin tästä, niin en mä välttämättä ehkä uudestaan tätä katsoa. Täällä oli hauskoja, ihan oivaltavia juttuja oli tässä kyllä. Kuka sitä oli ohjannut? Parit biisit oli kans ihan hyviä. Mä en näe taas saatana. Jakes Kastan. Joo, ei sano mitään. Mutta joo, musiikkielokuvana ihan hauska ja komediana, musiikkikomedia sanotaan ihan ok, mutta niin kuin, ja siis, en mä välttämättä ole ehkä niin kuin mikään musiikkielokuvien ystävä. Niin tässä oli aika paljon kanssa näitä niin biisejä sitten tällä, mutta 3 tähteä annetaan tälle. Ja mä ymmärrän, että jonkin mielestä tämä on ihan vitu hyvä, mutta niin kuin, ei ole meikäläisen kuppi. Sitten mä voin niin kuin sanon niinku rasvaletit, eli nämä torttutukat tykkää tästä ihan vitusti. Niin, siis sitä mä just, että niinku, varmasti tämä toimii tosi hyvin, jos on se niinku vihkiytynyt tällä. Joo, siis mä olin sellaisissa lahtelaisissa pippaloissa, missä oli tää Suihkujoni ja sitten se naapuri järjesti pippalat ja siellä oli paljon näitä läskipassoäjiä, tiedätkö soitteli ja semmoista niinku kunnon torttupäitä, niin nää vittu hehkutti mulle, niin mä sanoin, kyllä mä oon nähnyt, ei mulle tarvitse hehkuttaa ja tälleen. Mutta mä muistan, että siellä ne oli saatana mikä leffa. Mä olisin ikinä uskonut, että torttutukkien kanssa tuu noin hyvin toimeen. Että mä ikinä niiden kanssa niin syvällisesti istunut alas. Joo. Mutta mä pistän sen eteenpäin siitä. Kyllä. Ota sieltä seuraava ranskalaista. Titane. Eli tää on tää Mimmi, jonka se tää pomppuauto, miksi näitä nyt on, lowrider. Niin lowrideri pistää tämän naisen paksuksi. Ja sitten sitä vaihdekkeä. Joo, en tiedä, mutta se pistää sen kuitenkin paksuksi ja sitten se alkaa pikkuhiljaa muuttumaan. Se joutuu tämmöisen ihme poika kotiin, silleen se esittää sellaista poikaa ja sitten se alkaa pikkuhiljaa muuttumaan. Sitten se poikakodin johtaja ja sitten niinku ottaa sen niinku hoiviinsa. Joo. Tämähän vähän niinku tappaa jengiä, tää eikä tappaa vanhempansa ja sitten karkaa ja sitten lopussahan se sitten tietysti synnyttää. Joo. Siinähän tulee pelti tulee tuosta vatsasta läpi sun muuta. Että tässä on pölyisen elokuvan elementtejä, jotka on tehty tosi niinku alleviivaavasti, että se ei ole herättänyt musta minkäännäköisiä tunteita. Mä muistan, kun tää leffa tuli, niin mulla oli heti, että okei, tää on nyt tämän vuoden juttu. Mutta sitten kun sä katsoit sen, niin olikin yllättävän pliisoja mitään sanomatta. Ja mikä pahinta, niin tässä ei ollut edes mitään ihmeellistä korea. Body horror-tyypistähän on niinku kysymys, mutta tuossa toi muuttuminenkin oli silleen, että pikkuhiljaa se alkoi se
autoelementit tulee sen vatsasta esiin. Niin. Että ihan ok, mutta mä sanon, niin tämä leffa ei ole todellakaan maineensa veronen. Että mä annan tälle 2,5 tähteä. Ja enempää. Mä en oikein tiedä, kelle mun pitäisi tätä suositella. Okei, jos te haluatte katsoa jotain ranskalaisia outoja filmejä, mutta silti helposti seurattavia. Tässä oli outoja. Tämä ei ollut outo filmi. Tämä oli normielokuva, missä oli outoja kohtauksia. Jotka ei liittynyt varsinaisesti elokuvaan mitenkään. Joo. Mä sen elokuvissa näin, menin kattoon sitä. Ja siis silloin alku oli tosi hyvä ja lupaava, mutta siis se muuttuu vähän pliisuksi siinä sitten. Sehän alkaa siis, kun se on se malli. No se esittää, siis on automalli, kun se automallien päälle keikistelee automessuilla ja sun muuta. Oliko mä päässä joku metallilevy? Joo, siis se on alussa joutuu onnettomuuteen, niin se saa sen metallilevyn päähän. Siitä se Titan kun se saa sen Titanin vitun levyn päähän, siitä se nimi ilmeisesti tulee. Mutta ei pysy hyllyssä. Ei pysy hyllyssä ja kaikille se tästä on Blu-raykin ja sun muuta olemassa, niin mä 2,5 tähteä mun mielestä ihan ok. Okei, pistetään eteenpäin. Hei, ekaa kertaa näin tämmöisen Joe Dante-elokuvan kuin Inner Space. Tää oli tosi hyvä. Mä tykkäsin. Tää oli ihan Mä oon nähnyt tämän leffoissa. Joo, siis tää oli yllättävän hyvä ja siis näin mä tiedän yllättävän. Seikkailuelokuva. Joo, siis seikkailuelokuva, että Dennis Quaid on rämäpäinen tämmönen pilotti, joka värpätään tämmöiseen ohjelmaan, että se pistetään ihmisen, pienennetään ja pistetään ihmisen suonen. Tai sen alun perin kanin sisään. Se niin, mutta se menee tiettyjen tapauksien jälkeen, se sitten päätyykin sitten Martin Shortin sisään. Sitten. Tämähän on remake vähän niin kuin sinne päin sieltä Fantastic Voyage, mikä on 60-luvun elokuva sitten. Ja tässä oli ihan hauskaa kemiaa. Tämä äijä on sen aluksen kanssa Martin Shortin sisällä, se pystyy puhumaan sen korviin, niin kuin, että tee sitä ja tee tätä ja tällä. Vähän niin kuin buddy-elokuva, mutta pienellä twistillä, että se on siellä sisällä. Tällä. Ja ihan siis hauskaa komediaa revitään tästä irti. Ja tässähän myös oli Benettikin sitten Kommandosta. Eli mä sulle sanoin. Vernon Wells, millä on robottikäsi siinä. Jos lopussa ne tulee tappelee siellä sisällä. Joo. Ja siis oikein viihdyttävä elokuva ja värikäs ja hauska 80-luvun elokuva. Ja tässähän on tämmöinen räpperi Warner Bros. Mutta en mä tätä pidä, että siis joku sitten pitää myöhemmin joku Blu-ray-homma. Kyllä tämä varmasti jossain vaiheessa tulee sitten joku 4K-versio. Jotenkin ihmettelen, että mä en ole ikinä nähnyt, vaikka siis mä muistan monesti nähneeni siis sen videon kannen niin kuin videovuokra. Siinä on semmoinen, missä pitää kättä sellainen, niin kuin siellä se alus on. Niin siinä on tämä. Että niin kuin, se on vaan mennyt ohi. Mutta niin siis sanoiko sen suomenkielisen nimen? Pieni suuri seikkailu oli Suomessa tämä nimi. Kyllä mä suosittelen helposti 4 tähteä. Ihan vitu hyvä leffa. Siis tosta kun saisi, tiedätkö, kun tää on leffa, mikä ansaitsee 4K. Joo, ja siis hämmästyttävää, kuinka hyvin nämä on tehty, tiedätkö, kun se menee siellä sisällä. Ihan vitu hyvin tehty. Ja vittu mikä laite, vittu se pystyy muuttamaan äijän naamaa ja vastakohdan naamaa ja mitä kaikkea. Mutta mä pistän sen nyt eteenpäin, koska niinku se siitä mulla on itselläni esimerkiksi suomenkielinen Blu-ray, niin mihin sä sitten tuommoista tarvitset? En mä tiedä, täytyy se joskus hommata sitten. 4K-päivitys se ihan ehdottomasti kaipaa. Ota toiseksi viimeinen, sitten mä otan pari enemmän tästä välistä. Niin tämä kyllä pidän. Joo. Että tää on yksi parhaita varmaan Future Filmsin julkaisuita mun mielestä. Mutta se oli yllättävän hyvä kuva. Joo. Ja sitten siis King Kong, tää ihan vanha legendaarinen. Tarviiko tätä tarinaa nyt kertoa? Eiköhän kaikki ole sen nähnyt. Sen on kyllä nähnyt ja sitten mä sanoin, että miksi mä en pitää. Tää on varmaan yksi parhaita Future Filmsin julkaisuita koskaan. Joo. Ja tässä on oikeasti tää laadukas. Tässä on 2 levyä ja tässä on ekstroja ihan vitusti. Ja ihan ehdottomasti suosittelen, että tämä on se ihka ensimmäinen ja aito ehta King Kong ja mä annan tälle ihan ehdottomasti 4,5 tähteä. Tämä on yksi kaikkiaan oikein parhaita monsteri-elokuvia, mitä on koskaan tehty. Sitä ei syyttä mainostettu aikanaan silloin 30-luvulla, kun se tuli niin kuin maailman 7. ihmeenä. Siis se on todella upeasti tehty. Edelleen. Siis niin kuin vielä tänäkin päivänä. Niin kuin, siis, vaikka siis tekniikka on, niin kuin, mutta siis ne on jaksanut panostaa, ne on jaksanut käyttää aikaa tähän. Ja mieti mikä harppaus on ollut silloin, niin kuin, mitä siihen mennessä oli tehty ton tyylisiä. Kyllä. Sitten tulee yhtäkkiä toinen, se on varmaan jengiltä. Wow, siis vittu niin 33. Ei uskois. Ja siis ihan, että niin kuin yhtään ihmettelet, tiiäksä, että tämmöinen statuselokuva löytyy. Ja sitten tosiaan kun
Peter Jackson hän teki niinku silleen vähän yritti mukailla niinku tämän muun, niin joo, väriversio tästä vaan vitusti paska. Niinku. Mikähän siinä on täsmälleen sama tarina, vittu, se tehdään nykyään. 2 tuntia pitempään. Niin just. Että mikähän siinä on, ei riitä. Kun siinä oli niitä vittu ihmeellisiä vähän semmoisia jopa musikaalimaisia kohtauksia niin, siitä uudessa remakeissa, mutta tässä oli niin mentiin suoraviivaisesti ja mä tykkäsin myöskin sitä vitu saaresta, niitä muista ötököistä, mitä siellä oli. Oliko siinä niitä jättiläishämähäkkejä? Joo, kyllä. Niin dinosauruksia oli siinä. Joo. Vitu hyvä. Joo. Todella hyvä elokuva. Ja mä 4,5 tähtä ihan ehdottomasti. Mun mielestä ehkä 5/5 kyllä. Niin. Mutta julkaisijana niin kuin ihan ehdoton 5. Että niin kuin, tää on ihan niin kuin, sanotaan niin kuin Future Filmsin eliittiä. Jos löytyy jostain, ilman muuta ostatte pois. Joo. Hei, mulla on tässä nyt 5 filmiä. Jos mä menen nopeasti nämä 4 tästä läpi, niin sit vedä sää se ja sit mä vedän viimeisen. Joo, Fourth Kind. Tässä on mulle viesti, että katso pimeässä yksin, tai mahdollisesti arvostelu. Nyt tulee arvostelu. Me itse asiassa katsottiin tää porukalla tuo Discord-serverillä. Siellä tätä Videospace-porukkaa, mitä on Discord-serverillä, niin katsottiin se siinä sitten jo. No. Okei, tää on semmonen leffa, mitä mä en ole koskaan nähnyt. Se traileri on jotenkin puistattava. Siinä on niitä, tiedätkö, naamoja, mitkä on sellainen niin tummennettu sellainen niin nelikulmassa. Se on se outoja niin paniikinomaisia ääniä. Ja sit mä ajattelin, voi vittu, se on varmaan ufoja, niin kuin tässä onkin. Mutta kyllähän tää nyt oli ihan hevon paskaa. Siis, tää ei jännittänyt meikäläistä kyllä niin yhtään sitten. Niin siis, tää niinku mukaan on semmoinen reality, niinku found footage almost niinku meininki, että Milla Jovovich on siellä Alaskan kylässä tällä. Ja itse asiassa se on mielenkiintoinen se tosipohjatarina, että mikä siinä on, mutta niinku jotenkin se ei välity ehkä niinku tästä kauhean hyvin. Mä annan tälle kyllä niinku, siis ihan hyvän päivän 2 tähteä, että niinku, eikä kyllä tarvii uudestaan. Siinä oli, että se Jovovich teki yhdessä vaiheessa ihan vitusti niitä mitään sanomattomia elokuvia, niinku saatanamoisen läjän. Niinku. Sitten Karri remake, eli tämä Chloe Grace Moretz, eli Kick-Assista se muija. Ja sitten Julianne Moore näyttelee tässä remakeissa. Ihan täysin turha remake. Siis niin kun, jos kirja on kirjoitettu 70-luvulla, niin ei sitä oikein sellaisenaan voi tuoda niin tuohon. Ja tämähän on niin tehty, että ne kiusaa sillä lailla, että ne kuvaa kännykällä. Ja siis tämä on niin se uudistus tässä. Ja muuten tämä tuntuu niin tosi niin out of time ja out of touch niin tämä leffa. Mä en missään vaiheessa niin pitänyt tätä niin minä. Mä tykkään tosi paljon De Palman leffasta, mutta se tuntuu niin sopivalta siihen ajankuvaan. Mä en niinku tajua, miksi tarvittiin remake kyllä, että niinku, tässä ei ole yksinkertaisesti yhtään mitään, ei mitään nokkelaa, ja kun varsinkin tietää, miten se menee, niin tää ei antanut kyllä yhtään mitään. 1,5 tähteä. Sitten Beautiful, eli espanjalainen elokuva. Inarritu. Joo, film by Inarritu. Eli mieshän on ohjannut siis tää Revenant. Joo. No kuitenkin tämmöinen niin hyvin realistinen draama sitten espanjalaisen äijästä, joka yrittää tulla toimeen siellä, onko se Madridissa ja tällä. Se tekee vähän niin kuin sellaista hämäräperäistä bisnestä, että siellä on niitä laittomia maahanmuuttajia tällä. Ja kamala tapaturma käy siellä, sitten se kuolee, lastillinen kiinalaisia kuolee sitten ihan, siis niin kuin ihan vaan huolimattomuuden takia tällä. Ja siitähän se ruoski häkää menee, niin. Ja sitten käy ilmi, että hänellä on myös sitten tällainen terminaalisyöpä sitten, että ei mene hyvin. Tässä elokuvassa kellään ei tosiaan mene hyvin kyllä. Kustan verta ja... Joo, vähän semmoinen, tämä ei todellakaan mikään hyvän mielen elokuva kyllä. Javier Bardem. Joo. Tämä oli ihan mielenkiintoinen kyllä, mutta en mä tiedä tarviiko tätä nyt uudestaan katsoa kyllä. Eikä tämä nyt siis, mä tiedän paljon parempiakin pahan mielen elokuvia kuin tämä. Siis pahan mielen elokuvat tehdään parhaiten Tanskassa. Joo, siis ei täällä ole mitään. Siis tää oli jopa niin kuin, siis ihan symppis elokuvakin. Se vähän niin kuin lunasti itseänsä sitten sitä kaikesta. Siis, jos sä haluat tehdä kunnon pahan mielen, niin sä et välitä myöskään tuosta Bardemista, mutta sä alat välittämään siitä sitten loppujen lopuksi, koska se kuitenkin yrittää, luoda perheelleen, niin kun se tietää kuolevansa, niin että se haluaa luoda perheelle turvan. Ja kaikki menee vaan niin päin vittuun, kun vaan voi olla. Tässä on hirveästi tässä on jopa 6 tähteä annettu. Täällä on 6 tähden arvostelu näissä kriitikkopalstalla. Niin. Joo, mutta en mä pysty antamaan kuin puolet siitä, että niinku 3 tähteä kyllä. Että niin ihan semmoinen sunnuntai-ehto elokuva kyllä. Sitten hei, oliko tää toi
Stuart Gordonin leffa, eli Reanimator-miehen elokuva Egmont, ja ilmeisesti perustuu johonkin teatterinäytelmään. William H. Macy vetää tässä kyllä kohtalaisen kovan roolin, tämmöisen rasistiäijänä, joka mitähän se nyt tekikään, kun se joutuu... Sen yhden yön. Niin, se joutuu tuhon tielle, sitten niin aina asiat menee enemmän päin vittua tällä, ja tää on niin oikeasti semmoinen leffa, mitä ihmettelen, että tästä ei enempääkään puhuta, että tää on just tämmöistä niin valkoisen miehen viha-elokuvaa kyllä, ja lopussa sitten istutaan linnassa ja mietitään, että mikä meni pieleen ja on niin kuin laitoistuttu tässä ja se ei siltikään ole ilmeisesti oppinut niin kuin yhtään mitään tästä. Eli siis se on tosi rasistinen äijä ja niin kuin tappaa siellä muutaman niin kuin eri rotuun kuuluvan ihmisen siinä sitten. Ja aika raakakin elokuva, siis niin kuin tosi brutaali leffa paikoin kyllä. Ja tämä oli taas tosi lyhyt, että joo, 79 minuuttia. Mun mielestä lopputeksti oli vielä joku 5 minuuttia. Mä niin rakastuin William H. Macyä. Joo, se vetää tosi kova rooli. Ja ihmettelen kyllä, että tästä ei enempää ole puhuttu. Ja mä vähän veikkaan, että tämmöinen ei ehkä menisi nykyään streaming-palvelussa läpi. Ainakaan ilman niin kuin, tiedätkö, jotain varoitusta siitä, että niin kuin, kontentista kyllä. Mikä on sun mielestä paras roolisuoritus, mitä koskaan William H. Macy? Se on varmaan Boogie Nightsissa se väsykkä. Vittu se on. What the fuck are you doing? What the fuck is look like what I'm doing? What the fuck is look like I'm doing? Panee sitä naista. Joo, ja se on Nina Hartley, joka se vaimo esittää. Joo. Ja se on kunnon vanhan liiton. Kyllä mä Egmontille, siis annan vahva 3,5 tähteä, mutta en mä varmaan hyllyssä pidä kuitenkaan. Olisi kyllä tosta hyvä nähdä semmoinen hyvä versio siitä, että olisiko joku Blu-ray olemassa tai jotain. Mä en ole tullut mieleenkään edes etsiä sitä, mutta aina se muistaa jotenkin sitten, kun saako kannet näet tai niin tää. Sitten aletaan olla lopussa melkein sitten. Että... Me just katsottiin kesällä tämän. Joo, Chinatown. Kyllä. Se on se vesielokuva just niin. Film noir. Kyllä, se on 70-luvulta. Joo. 2 tuntia 10 minuuttia. Tosiaan Polanskin mielestäni yksi parhaita. Laitan top 3 ehdottomasti Polanskin elokuvista. Ilman muuta 70-luvun parhaita leffoja kyllä. Joo, ja mä laitan Polanskilta muita vastaavia leffoja. Tai siis Polanskilta laitan Tenantti, ehdottomasti kuuluu top 3. Ja mä en oikein tiedä sitten tämä ja sitten ehkä Pianisti, mutta tää on kuitenkin se mun lempielokuva ja tässä Jack Nicholson on ihan mieletön, se on hauska, vakava ja sitten tässä on oikeasti aika vitu hauskoja tilanteita, mihin tää jätkä joutuu ja tällaisia. Mutta muutenhan tää mikään komedia silleen oo. Mutta tää on semmoinen vanhan liiton nuori elokuva, että sen jälkeen sanopas muita Jenkkilässä tehtyjä vastaavia elokuvia, niin kuin esimerkiksi moderniin aikaan. Viimeisin varmaan tämän tyylinen elokuva on ehkä LA Confidential. Mä pistän ton laturin, mutta joo, siis ei niitä paljon ole tehty tämmöinen. Niitähän tehtiin paljon niin kuin 40-luvulla tehtiin tommosia leffoja, mutta sitten se loppui niin kuin niiden tekeminen. Joo, sitten. Siis tehtiin paljon joo. Just mutta no. Mä oon vitun ristiriitainen tämän Polanskin kanssa. Joo, siis. Se kaverin tempaukset ei ole niinku ollut ihan niitä, mitä mä niinku siellä kirkossa kuuluttaisin sillä, että jee. Se on kuitenkin hyvä elokuva. Vitun hyvä elokuva. Eikä viittis alkaa, tiedäksä, kun hyviä elokuvia, niin ei viittis alkaa näitä muitakaan rankoja. Kuitenkin sun pitää muistaa, että se on satoja ihmisiä mukana, kun tätä leffaa tehdään. Joo, ja ei Polanski itse sitä ole tehnyt. Paljon kuuluu Nicholsonille, ja varsinkin siis Faye Dunaway. Ja sitten toi John Huston, mikä näyttää sitä vanhaa äijää. Niin ihan loistavia suorituksia. Ja Burt Young oli tässä. Siis kyllä tässä on niinku kovia nimiä. Burt Youngista tuli mieleen. Tiesittekö te muuten sitä, että se on entinen nyrkkeilijä? Okei, en tiedä. Ja siis ihan niinku, sillä oli ihan vitun kova rekordi. Ja sillä oli semmoinen kaveri, mä en muista mikä nimi on. Se kohtasi Muhammad Aliin, niin se lämpäsi sitä. Valmisti sitä jätkää Muhammad Ali ottelua varten ja sehän oli tuonut Rocky-elokuvaan paljon uskottavuutta ja sanonut, että miten nyrkkeilykohtauksia kuuluu tehdä, miten kuuluu suojata ja tällaisia. Eli kyseessä on siitäkin mielessä hyödyllinen tyyppi. Mutta tämä tosiaan 74 vuoden ihan ehdottomasti paras elokuva. Että varmastikin on. No okei, silloin tuli näitä moottorisahamurhaaja ja... Joo. Eikö se tuli
Eikö niin, kyllä se tuli jo. Netflix tuli No. ja sitten toi Moottorisahamurhaaja. Silloin tuli aika helvetin hyviä filmejä. Melkein yhtä hyviä filmejä kuin 2024. Joo, varmasti. Vittu kun varmaan yhteensä silleen. Me ei saada niinku koko 2024. Mä väitän, että siihen aikaan tehtiin yhdessä kuussa parempia elokuvia kuin vittu koko tämän vuoden aikana yhteensä. Pitäisikö sanoa tämän vuosikymmenen aikana? Niin. Joo. Tämä on kyllä ollut oikeasti. Aion kyllä pitää. Joo. Aion kyllä ehdottomasti pitää. Ja no, sulla on se 4K. Jos mä sen jostain järkevää hintaa nostan, niin mä sitten hyllyyn sen päivitän, mutta tämmöisenä sen tähän hätään saa kelavat. Se on, 4,5 tähteä. joo. Tuli mieleen Burt Youngista vielä. Tiesitkö sitä, että se on salanimellä näytteli yhdessä Kalkkuna-leffassa. Mä ihmettelin, mä just katsoin siitä, tuli tommonen AGFA, eli American Game Film Archivesta tuli julkaisu, oli 3 leffaa, se oli Carnival of Blood. Sitten mä otan, vittu, onko toi Burt Young? Se näyttelee sellaista kyttyräniskaa, se on niinku maskerattu naama täyteen semmosia niinku paiseita. Ei vittu, voiko toi Burt Young? Sitten mä aina kävin katsomaan, kyllä se on Burt Young. Se oli joku John Miser tai joku sellainen niinku salanimellä siinä. Joo, se oli ihan vittu hyvä. Sitten mun viimeinen on ehdottomasti tää hollantilainen elokuva World Cinema julkaisu Studio-kanaalilta tämmönen filmi kuin The Vanishing, eli Katoaminen nimellä Suomessa. Ja tästähän on tehty jenkki-remake, mutta mä ehdottomasti suosittelen, että katon mieluummin tää. Sen verran mä en sitä ikinä nähnyt. Siinä taisi näytellä toi jenkkiversiossa toi Jeff Bridges. Mutta kun mä luin siitä, mitä ne on muuttanut, ne on muuttanut just sen kiinnostavimman asian, mikä tässä on. Mä en halua paljastaa niin kuin yhtään mitään, mitä tässä on, mutta juoni on semmoinen, että semmoinen äijä, sillä on muija, siis ne menee johonkin, tämmöinen niin kuin autoreissulle sitten. On hyvin tämmöinen kesäinen ja idyllinen, eurooppalainen autobaan, ja ne pysähtyy ihan randomisti sottelee, huoltoasemalla, se on paljon porukkaa tällä, ja se muijalle, että hei, mä menen ostaa pari kaljaa tosta. Sitten se häviää. Ja sitten tämä äijä niinku vuosikausia etsii sitä, ei mitään niinku tulosta tällä. Ja samaan aikaan niinku seurataan sitä äijää, joka on sitten kaapannut tämän. Joo. Ja sekin on niinku semmoinen tavallinen perheisä tällä. Itse asiassa toi näyttelee toi Kiefer Sutherland siinä remakeissa näyttelee sitä äijää, joka on sen kaapannut. Ja sitten, no mitenköhän mä nyt voisin pitää, siis sillä niin kuin kertoa sillä lailla, että paljastamatta nyt kauheasti, mutta sanotaan, että nämä 2 mieltä lopulta tapaa ja siitä tulee sitten semmoinen, tai sanotaan, että sitten kun lopputekstit pyörii, ne on tosi semmoinen niin kuin, tiedätkö, tosi semmoinen downbeat-olo ja siis semmoinen, niin kuin, tiedätkö, se on niin kuin, vähän niin kuin isku niin kuin vyön alle, mitä toi vetää. Onko sä Apassi nähnyt tätä? Ihan ehdottomasti haluan nähdä, nyt kun sä puhut. Kato ihmeessä ja siis niin kuin, kato ilman mitään ennakko-oletuksia. Okay. On se vähän semmoinen, tiiäksä, se on tosi semmoinen slow burneri ja se on näitä just leffoja. 8. Se on näitä leffoja, että kun se on niin kuin tosi palkitseva elokuva, sit kun loputekstit pyörii, niin sitten saa niin kuin, okei, vittu, tämä oli hyvä. Oli kyllä hyvä ja näin. Että niin kuin, voidaan sitten puhua siitä sitten keskenään, kun olet katsonut, että mitä siinä jenkkiversiossa on muutettu. Ainakin Wikipedian mukaan sitten. Niin, joo. Pitäisi varmaan se jenkkiversiokin. Sekin ehkä kannattaa joskus vaiheessa katsoa sitten, kun se tulee vastaan. Joo. Huhhuh. Olipas siinä. Tämä varmaan tuli jo joku 1,5 tuntia. Mutta heitä sieltä kommentteja, jos tuli jotain mieleen. Joo, kiitos kyllä näitä on tulossa lisää kyllä. Että. Niin, eli siellä aina jos tulee lahjoituksia, niin me poimitaan siitä ja niin katsotaan siitä taas. Mutta nämä on ihan hauskoja purkaa pois tästä alta. Että. Kyllä, meillä on ainakin hauskaa. Toivottavasti myös sinullekin. Ja palataan sitten taas seuraavassa videossa asiaan. Moro. Oi vittu, kauhea kusihätä. Mulla on kanssa.